Nykynuorison lempitansseja ovat disko, jytä ja beat-tanssit, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantio menee taakse ja suoraksi, kädet lyövät alaspäin ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssissa. Seuraava on vasen jalka sivulle, 1, oikea yhteen 2, oikea jalka sivulle 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nostamme reilusti polvia ja nostamme jalkoja. Siis 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Lisäämme tähän kanta-askeleen. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Nyt juoksemme taaksepäin. 1, 2, 1, 2. Käännämme varpaat hieman ulospäin. Ja seuraava liike on sitten vasen jalka päälle ristiin. 1, oikea jalka suoraan taakse, vasen jalka sivulle, oikea päälle ristiin. Siis 1, 2, 3, 4, alas, taakse, sivulle, ristiin. 1, 2, 4, 1, 2, 3. Ja sitten vasen jalka yhteen, oikea jalka sivulle ja nostamme lantion. Oikea yhteen, vasen sivulle ja nostamme lantion. 1, 2, 3, 4. Nyt tämän voimme tehdä myöskin näin päin. Ja kun osaamme nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusaa. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.